Näin vielä 25 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Nyt siellä on jälleen tuo Hancockin johtama niin sanottu ykkösbit. Ja Hancock tuo itse kiekon ylös, pistää sinne päätyyn saarella perään. Toiselle puolelle Torkille, joka on kasvattanut komean kesäparrankin tässä kaiken muun systeemin lisäksi. Näin tulee Veslinille, joka pelaa sitten eteenpäin. Tässäkin on täysilukuinen Fandulz, taikka Fandul, kuinka nyt vaan halutaan. Supaisee kuitenkin ohi maalin. 8,5 minuuttia menty avauserää. Torkki pelaa sinne päätyyn. Länkko eipä lähde katkaisemaan kuitenkaan, kun siellä on omia miehiä niissä tehtävissä. Honkaheimo tykittää päätyyn. Näin tulee vielä Torkille vetopaikka, mutta vähän nyt hehtaari pyssyllä. Siinä Sami pamauttelee. Näin pistetään sitten roikkukiekkoa. Ja katsotaanpa nyt sitten nuo Lukon kentälliset näköjään elävät vähän koko ajan. Nyt siellä on Hagelberg ja Kauvosaari ja Wiedman on tuossa keskellä, joka pelasi myöskin ainakin ylivoimassa Normion ja Siivosen kanssa. Sen sijaan Markku Tähtistä ei vielä ole jäällä näkynyt. Hän on kyllä tuolla vaihtoaitiossa. Hänkin on vähän vammoista kärsinyt. Mika Viidanen häviää tuon P-pisteen aloitukseen ja kyllä nyt hiukan läpi ja päähän tietysti tuli uhuttua. Kyllähän Tähtinen pelasi tuossa Normion ja Siivosen kanssa ja Wiedman tosiaankin tuossa äskeisessä ryhmittymässä. Eli näin se homma menee, tai ainakin pitäisi mennä. Korpisalo pelaa Martin Bergeronille, joka sitten löytää sieltä takaa nousevan Pasi Peltosen, joka kumoaa sitten maalit kun maalivahditkin. Näin sitten tuon tilanteen jälkiseurauksena Pasi Peltoselle 2+2 minuuttia väkivaltaisuudesta ja Lukon Markus Jämsälle 2 minuuttia poikittaisesta mailasta. Tämä ajassa 10.04. Näin sitten Lukko pelaa 5-4 vastaan ja tekee niin vielä 1.40, jos se sitten onnistuu avausosumaa tekemään, mikä tietysti toivottava olisi. Siellä on kuitenkin saarella paitsi, jos näin Hancock ei voi sinne kiekko lyödä. Hämäläinen pelaa Hancockille, tämä jatkaa heti Saarelalle. Vielä pelataan Torkille, mutta nyt on sitten jo vähän punamustaa miestä siinä edessä. Teemu Kesä on sinisellä. Toinen pakkipari siellä on sitten tosiaankin Hämäläinen. Kesä tykittää ja hyvää ohjausta koittaa siitä ilmaista Hancock, mutta eipä osu tällä kertaa mailla kiekon lentoradan tielle. Näin ylivoima kuitenkin vielä jatkuu, jälleen Kesää. Nyt on sitten, eipä saa se vieläkään näistä purkamaan hyvin Teemu Kesä taistella, mutta nyt on sitten jo se hetki, että tässä pääsee purkamaan. 55 sekuntia Lukolla toista ylivoimaansa vielä jäljellä. Harikkala avaa nopeasti, siellä pelataan sitten Viinaselle. Vai katsotaanpa sitten kuitenkin tarkemmin Tähtiselle, joka siis tosiaankin tässä pelaa Siivosen ja no niin, Normion kanssa. Hieman ollaan kesäterässä ainakin täällä selostamon puolella ja ääni ei taida oikein heti olla täydessä iskussa. Teiköhän se tästä. Normio vie sitten itse. Siivonen leikkaa maalille, mutta syöttää sinne, ei saada toimitettua. Näin tulee sitten yksinä S-hyökkäjä Martin Bergeron, joka myöskin Kärpissä aikanaan on pelannut ja
Niinpä sitten tuore S-toimitusjohtaja Juhani Tamminen muisti miehen ja hankki hänet sitten tuonne Poriin. Ei mikään enää nurkoinen, mutta varmasti ihan kelpo pelimies siinä, missä kuka tahansa muukin. Näin sitten Koivisto keskittää sinne maalille, voisi näin sanoa tuosta tilanteesta. Friedman. Ja näin muuten ollaan sitten jo myöskin 5-5 vastaan, joten tuo ylivoima ei mitään ihmeellistä tarjonnut. Niskala, josta kovasti povataan nyt sitä kiekollista pakkia. Näin Mika Rontti vetää siellä miestä laitaan. Ja kuka sitten kiekon nappaa, se tulee Pölläselle, jonka avaus puolittain löytää numero 25, eli Juha-Pekka Ketolan, joka näin lähtee sitten Ässistä hakemaan peliaikaa, kun Lukolla noita keskushyökkäjiä jo sen verran runsahasti, ettei JP:lle oikein paikkaa löydy. Hän on tryoutilla nyt sitten tuonne Ässiin, kuten on myöskin niin ikään Lukossa ja Ässissä ennenkin pelannut Marko Kivenmäki. Numero 21. Aika sitten näyttää, löytyykö näille herroille liigapaikka. Näin Puumanin kautta syöttö sinne toiseen laitaan. Korpisalo hukkaa kiekon yli. Näin Puumanille uudelleen. Sieltä sitten haetaan pitkällä avauksella jälleen Bergeronia. Ja 14 minuuttia ollaan menty ensimmäistä erää, minuutti jäljellä. Sen jälkeen lyhyt tauko ja puolten vaihto ja toinen 15 minuuttia siihen perään. Kivenmäki siellä pyörittelee XS Markku Tähtistä. Harikkala pelaa Tähtiselle, jolta tosiaankin myöskin nyt odotetaan sitten kovasti paljon. Näin vipataan sinne keskialueella ja S-kannattajat siinä odottelevat jäähyäkin. Siihen ei kuitenkaan Timo Favoriin lähde, joka tämän pelin tuomitsee. Näin tulee Lukolle paikkaa. Normia pelaa sinne nopeasti Viidmanille, mutta vähän kauas. Eli jälleen siellä on kyllä Viidman nyt Normion ja Siimosen keskellä, että näyttäisi hieman siltä, että Tähtinen pelaa jotenkin verkkaan. Ei aina joka vaihtoa kuitenkaan, kun mies vähän vammustaan kärsit. Näin 15 minuuttia täynnä. 0-0. Pidä nykyinen numerosi, mutta ota DNA. Näin, toinen erä käyntiin 0-0 siis taululla 15 peliminuutin jälkeen. Lukko jäässä vastakkain pitsiturnauksessa. Näin Bergeron pääsee katkoon. Sieltä pelataan sitten Peltosen kautta eteenpäin. Hämäläinen katkaisee. Jämsä hakee sieltä loikossa paikan itselleen, pyörähtää sitten maalin taakse edelleenkin kiekossa. Sitten syöttö maalille siellä ja sitten omat mailat heti kohdalle osu. Nämä kiemurat tarjosi siinä Niskala, joka pelaa Harikkalan pakkiparina. Kävi niin kuin aina ennenkin, Niskala naduttaa itse. Eipä ässätkään nyt ihmeitä ole esittänyt, ainakaan vielä, mutta piekossa sitten tapahtuu, että tulee vastaiskuja. Tai sitten joku tällainen leija, jota vihasta kohti siitä äsken yritettiin. Pitkä avas, mutta eipä osu kohdalleen ja siitä tulee sitten pitkä. Näin jatketaan. Jarkko Klaad alipana kiekkoon. Vesli toimittaa sinne Lukko päätyyn. Kesä. Siellä sitten maalin takaa katselee, minne päin lähtisi.
johonkin nyt kiekko pitäisi jo pikkuhiljaa pistää. Tulee. Tulee ja tulee Torkille, joka ei sitä kuitenkaan sitten 10 senttiä kauemmas saa. Ja tulossa on myöskin rangaistus, kun siellä sitä haskataan jälleen. Teemu Kesä on lukkolaisista siellä. No, onko jälleen Korpisalo, ei ole vaan on Fandul tällä kertaa. Ja nää sitten antaa poikien vähän ottaa pienet pitsitahdut siinä ennen kuin tie käy tuonne boksin puolelle. Näin tuo homma tuo sitten setvittiin, eli Teemu Kesä, Lukko, Vjatislav Fandul, ässät molemmille ottelu rangaistus ja Kesällä myöskin kakkonen poikittaisesta mailasta. Näin Lukko sitten ensimmäistä kertaa alivoimalla, kun lähtee heti tiukka veto, Vehanen torjuu kuitenkin. Näin jatketaan, Pasi Peltoselle tulee siniselle ja Bergeron. Vehanen torjuu pahasti eteensä. Näin näissä pyöritys jatkuu. Nuo rangaistukset tulivat ajassa 16.45. Ja jälleen Vehanen torjuta tehtävissä. Näin aloituksen jälkeen tulee kiekko Lukolla ja varma purku sitten kohti S-päätyä. Näin saadaan vähän noita alivoimasekunteja pelattua. Toinen näissä Peltonen, eli Mikko Peltonen, numero 20 keskushyökkäjä, toimittaa kiekkoa sinne. Lukko päätyyn, Glad ei saa pidettyä, näinpä. Keskellä oltaisiin sitten uutta vauhtia, Salonen. Jättää Peltoselle ja tämä ketjun kolmas leikki on Wesley, kun tulee Lukon karvaus. Viinanen ei saa kuitenkaan sitten syöttöä eteenpäin, näin on sitten paitsi jo selvästi ja vielä tulee laukoiskin. Näin jatkuu S-ylivoima vielä. Korpisalo heittää sinne päätyyn. Bergeron antaa kiekon mennä kulmaan. Menee sitten itsekin sinne sitä kiekkoa kaivamaan. Korpisalo pelaa siniselle. Schifferos. Vehanen torjuu eteensä. Saa kuitenkin sitten kakkostorjunnankin onnistumaan. Lukko ei pääse nyt purkamaan. Sillä hyvä ylivoima menossa. Laukauksia tulee varsin tiheen tahtiin. Nyt pitäisi nyt vaan päästä purkamaan tuo homma, mutta eipä nyt sieltä näytä tällä hetkellä kuitenkaan. Lukko on täysin lukonen, vielä tulee kuitenkin näissä tilanne. Vehanen on siellä jäissä. Syöttö ei kuitenkaan sitten vapaalle nurkalle onneksi löydä, näin yleensä huokaa. Ja takaiskuu taas selvitään. J.P. Ketollisi näissä aloittajana vastassa oli Hancock. Näin tuosta tulee pitkä. Porkalle Lukkomaali taakse kiekkoaloituksen jälkeen. Tätä toista erää menty reilu 4 minuuttia. Aloituksen jälkeen tulee paha tilanne. Kiekko livahtaa Vehasel haaroista, kun Pöllänen näkee siellä. Nää sitten Claude. Ja koko ajan tulee nyt S-laukauksia kohti Petri Vehasen vartioimaa Lukko maalia. Pitäisi nyt saada sitä painetta sitten myöskin
tuonne toiseen päähän. Alussa Lukko painoi kyllä ihan kelvasti, mutta se osuma vaan jäi tulematta. Tolppiakin ollaan kyllä kilistelty sitten puoli ja toisiin, mutta 0-0 edellä taululla. Kohta täyttyy 5 minuuttia tätä toista erää, eli kokonaisaikaa 20 minuuttia. Niskala, kiekko päätyy länkoon, ei anna kiekkoa tulla sieltä takalaudoituksesta maalin eteen. Näin Jämsä vääntää siellä Korpisalo. Vähän epäselvyyttä, kuka kiekon ottaa. Näin Jämsä sitten pelaa Viinaselle. Koivistolle vähän kova kosketuskiekkoon, pysyy kuitenkin Lukkohallussa edelleenkin. Nyt en hukkaa sitten Jämsä tuo tilanteen. Näin tulee Ässät kahdella yhtä vastaan. Bergeron ei kuitenkaan pääse siinä huijaamaan Lukkopuolustusta. Näin sitten polkee Niskala. Koko kentän poikki. Nyt voisi jo syöttääkin. Eikä ollut muuten Niskala, kun Niskala on viivalla omalla paikallaan. Näin tulee tiukka laukaus sieltä. Kukas siellä nyt oli tykittämässä? Porkkahan se, joka myöskin jonkinlaista kesäpartaa on saanut sinne poskeensa. Normio Porkalle. Sitten osuu pahasti Ketolaa jalkaa, mutta eipä JP siitä paljon hätkäädä. Näin sitten kiekko tyhjään paikkaan. Se löytyy sieltä sitten Siivoselle, mutta ei Janne pääse siitä suoraan hyökkäykseen. Nyt on vähän semmoista huiskimisen makua tässä pelissä. Tietysti jos ajatellaan, mikä on päivämäärä ja turnaus, niin ihan huippupeliä tuskin. Niin tuskin tähän aikaan vuodesta nyt tätä huippupeliä lupaa odottaakaan, mutta toivottavasti edes hillitöntä yrittämistä. Näin. Homma jatkuu. Kiekko jälleen näissä päätyyn. Westlin ei onnistu avauksessaan. Saarella on saada siinä ilmaiseksi kiekko, mutta haaveksi jää tällä kertaa. Näin tulee sitten Ässät uusissa punamustissa peliasussaan. Ja tulossa myöskin Lukko rangaistus. Se ei hyvä tiedä. Pasi Saarella kiinni pitämisestä 2 minuuttia ja 22-20. Näin sitten jäähytkin on tasattu. Tämän jälkeen näin verkkaisesti tulee Ässät, mutta tulee kuitenkin Bergeron tuo kiekon alueelle. Sitten väännetään siellä laidassa ja päästään purkamaan Jämsä. Vääntää, mukaan tulee myöskin Porkka, mutta näin se kiekko sitten sinne näissä päätyy. Toimitetaan länkoon, jättää taakse. Näin tulee tässä hyökkäys ja aika vapaasti sieltä nyt päästetään sitten numero 21, eli Kivenmäki tulemaan. Näistä kuitenkin jälleen ollaan toisessa päädyssä. Schiffers on siellä paineessa, Normio karvaa hyvin, sitten tulee syöttö kuitenkin ihan väärällä mielellä, eli Jutalalle, joka nostaa S-hyökkäyksen, pelaa Pölläselle. Näistä oli siellä Lukon vuoro tulla, ainakin purkaa. Näin tehdäänkin, 40 sekuntia Unkepäärä on vielä tuota alivoimaa kestettävänä. Ketola vielä jäällä ja toimittaa sinne maalin taakse Vehaselle. Niskala pelaa Porkalle. Tonto rauhallisesti katsoo ja pistää sitten päätyyn. Hän kokoo sinne karvaamaan. Laad
huomaa kuitenkin, että takaa jotain keltaista tulee ja saa homman hoidettua. Tässä nousee jälleen hyökkäykseen. Sitten otetaan tyylikkäästi miettiä tässä pois. Vihanen hoitaa torita homman. Rontti laukaisee. Ja kuulutus sen kertolukko on täysilukuinen 0-0 edellinen taululla. Tilanne kuitenkin jatkuu ja kiekko pomppii siellä nyt. Ties missä, Saarela. Jäältä palanneena jaksaa nyt sitten polkea toivottavasti. Torkki ei mene tuohon tilanteeseen, vaan siinä menee Niskala. Ja siellä ei ole sitten yhtään ketä, joten siinä täytyy itse mennä. Ja sitten ratkaisevalla hetkellä sit kiekko karkaa ja menee vastustajan lapaan. Onnen syöttö sitten menee siinä myöskin harhaan näin. Harikkala, Jämsä. Nyt on kauhea sählikin päällä, nyt ei ihan järkitaidon enää pysyä mukana. 5 minuuttia on tätä hommaa vielä jäljellä. Ja sittenhän tähän pitsiturnauksen luonteeseen kuuluu myöskin, että joka pelin jälkeen vedetään rankkarit. Se siitä syystä, että jos se muuten selvittää sitten saada lopputaulukkoon, niin niiden mukaan sitten saadaan kuitenkin. Mitään lisäpistettä siitä ei kuitenkaan jaeta. Eli mikäli homma päättyy tasan, niin se on piste per joukkue sitten. Näin pompotellaan. Saako se Koivisto kyllä jäistäkin vielä? Saa yrittää ja tulee myöskin näistä rangaistus. Pasi Peltonen, siitä sitten Koivistoa kiinni piti siihen maaliin, että tuli kakkonen ajassa 25-41 lukolle ylivoima ja nyt voisi vaikka sitten jo vihdoin ja viimeisen avausosumankin tehdä. Se saattaa nimittäin olla varsin ratkaisevakin, kun näissä pikapeleissä niin paljon maalilla muutenkaan mässällä. Tosin Tseteskoa kyllä teki 3 ja Kärpät 1. Näin sitten toinen rangaistus Sillä Länkoon vetää kiekon laidalta yli viivyttämisestä 2 minuuttia. Lukko nyt 5-3 vastaan. Saarella pääsee siinä tykittämään tuo maalivahdon rangaistus tuli ajassa 26-06. Ketola sitä joutui kärsimään. Näin tulee Torkkiin ja nyt on sitten maalin paikka, mutta ei vaan sitten mene. Ja sitten siellä jäljentelee enempi vähempiä, eikö sitten vielä ässät pääsitte purkamaakin. Sehän miellyttää sitten runsaslukuista porilaisyleisöäkin, jota perinteisesti totta kai on myöskin tullut Raumalle pitsiturnausta katsomaan. Minuutin verran saataisiin mennä 5-3 vasta, joten mikään kiirus ei ole, mutta jos vaan järki ja taito riittää, niin ei muuta kuin maalia tekemään. Mutta näillä hommilla se ei kyllä onnistu. Hancock. Tuo sitten aina alueelle saakka. Syöttö Jämsälle, joka nyt on tuolla näköjään. Niskala totta kai. Ja Porkka. Niskala laukaisee, mutta siihen Klaan heittäytyy eteen. Saarela Porkalle, Saarelalle. Sitten pelataan Niskalalle, joka ei sitten syöttöä vastaan saa. Saarela. Niskala. Vielä vaihdetaan puolta ja Porkka, mutta vetää suoraan päin Länkouta ja tämähän torjuu. Näin kohta, eli juuri nyt on S ja sitten jo 4 jäällä lukolla normaalia ylivoimaa 20 sekuntia, joka tulee Peltonen suoraan sieltä jäähyltä ja kutaisee. Näin vielä voitaisiin ylivoimahyökkäykseen mennä, jos kiiruhti mennään.
ässät kuitenkin kontraa sinisellä ja paitsihan siitä tulee. Näin homma jatkuu. Ja kaksi viimeistä minuuttiakin on menossa ja S-rangaistus. Se toinen on myöskin ohi, näin ollaan sitä jälleen 5-5 vastaan, ei maala ole nähty, eikä nähdä vieläkään. Näin Harikkalalle vetopaikkaa. Se menee se veton minittäin ohi ja yli. Katsotaan nyt sitten, saadaanko tässä maalia värkättyä laisinkaan tähän otteluun. Pitkällä avauksella haetaan Normiota. Mielellään tietysti Teemu jonnekin syöttää, sekin syöttää sitten tosi paha paikka, kun Salonen roikkuu Siivosen mailassa kiinni. Sitten on näissä maalilla pienet tsempalot, se siitä kuitenkin homma purkautuu, näin ollaan sitten jo menossa kohti kukkomaalia. Nyt olisi tilaa tulla, jos vaan potkua löytyy. Siivonen saa uudelleen ja sitten pelaajalle vähän paha paikkaa Normiolle. Ja ruuhka tulee. Schiffers pelaa maalin takaa Peltoselle. Viimeistä minuuttia jo viedään ja tuosta tulee pitkä. Hancock voittaa aloituksen. Ja sitten haetaan sitä laukausta vielä siniseltä, mutta Scotland Cow on torjuntavireessä. Ei päästä tuotakaan Niskalan vetoa sitten menevään maalin perukulle saakka. Nyt haetaan pitkällä avauksella. Saarella on seinässä, taavistaa ja pääsee väliin. Hancock parvaa kiekko Lukolle. Vielä hakee syötöllä, mutta eipä onnistu. Hancock, ja niin tässä nyt sitten enempi kyllä näyttää siltä, kun 10 sekuntia näin jäljellä, että pyöriä 0-0 on tuloksena. Piste kumpaisellekin joukkueelle. Sitten vedetään vielä ne mausteeksinen rankkarit. Tämän rankkarin lauko sitten S-hyökkäjä Martin Bergeron, numero 66. Ja ohi menee, taitaa kilahtaa tolppaan. Pasi Saarella on Lukon ensimmäinen rankkarin lauko. Ja tekee sieltä sitten tolpan kautta sisään. Lukko voittaa tämän rankkarin. Kilpailu kiekkokausi avattu, jatketaan sitten liigan merkeissä. Ottelu ohi.